oikeastaan parasta Jamboreissa on se, että pääsee käymään illalla suihkussa. No se on kiva, kun pitkän päivän jälkeen pääsee käymään suihkussa peseytymässä. Parasta ehkä Jamboreilla tosiaan se uusien ihmisten ja eri kulttuureista tulevien ihmisten tapaaminen. Ja ne on niin erilaisia verrattuna tähän Suomeen. Ja esim. Tämä, miten japanilaiset tervehtii muun muassa ja kaikki tämmöinen pienikin asia. Mun mielestä parasta Jamboreilla on ollut nämä kaikki ihmiset ja nämä kaikki, mitä mä oon kokenut täällä, tämä ohjelma. Ja tämä koko leirielämä, siis en mä voinut kuvitella, että tämä olisi niinku näin hieno kokemus tulla tänne. Kun on ollut lippukuntaleireillä, niin se on niin pieni määrä ihmisiä. Mutta täällä on niin paljon näitä ihmisiä, joita niinku tapaa uusia vaan joka päivä. Ja näkee ihmisiä niin paljon. Paras Jamboreilla on ollut varmaan vapaa-aika. Silloin saa kiertää leirialuetta ja tavata uusia kulttuureja. Hyöriä ja hikoilla. Täällä on aika paljon semmosia maita, mistä mä en... No okei, mä oon kuullut joskus, mutta en oo koskaan tavannut. Esimerkiksi eilen kävin Makaun savussa, mikä on... Makau on siis joku Kiinan sisällä oleva pieni alue ja se on oma valtionsa, ymmärtääkseni. Ja sit kaikkia muita tietenkin läheltä ja kauempaa. Mun mielestä parasta Jamboreella on varmaan ollut kaikki niinku uudet ihmiset ja sit kuin mukavia kaikki ihmiset on ollut ja silti niinku tosi silleen unohtanut, ettei tunneta. Tai on unohdettu, ettei tunneta. Vaan niinku tulee juttelemaan toisilleen ja sanoo hyvää yötä, toivottaa, niinku tervehtii ja niinku keskustelee tälleen. Se on ollut niinku uudet ihmiset ja miten ne käyttäytyy. Parasta Jamboreella on ollut ihan ehdottomasti tämä yhteishenki täällä. Se on niinku ihan uskomaton fiilis, kun voi vaan vetää tuolla jossain kadulla ja porukka heittää yläfemmoja ja kaikki tuntuu olevan niinku jotenkin yhdessä aina ja kaikkialla.